Tällä videolla lähdetään avaamaan Gingra EX Special Illustration Collection boxi. Boksi, jota koristaa upea Gingra-kuvitus sekä Shrouded Fable-logo, sisältä löytyy 5 kappaletta uusia Shrouded Fable-boostereita, 1 Special Illustration Gingra EX promokortti sekä 2 kappaletta eksklusiiviholoja. Viime Shrouded Fable-avausvideolla me avattiin tämmönen, mutta se Greninja-versio, ja tää on käytännössä samanlainen boksi, sama määrä boostereita, periaatteessa samat promokortit, mut vaan eri pokemoneilla. Sekä totta kai boksissa on myöskin eri Pokemonin kuvitus. Ja jälleen kerran lähdetään metsästämään sitä Cassiopeia Special Illustration Rare-korttia, jota ei ole vielä onnistuttu samaan, mutta ETB-avaus sekä se Greninja EX-avaus, molemmat todella hyviä. Todella hyvät vedot tuli molemmista bokseista, kannattaa käydä katsomassa ne, jos ette ole vielä kerinny. Ja toivotaan, että sama tuuri jatkuisi nyt tämän boksin kanssa ja saatais täältä myöskin todella herkulliset vedot. Mutta lähdetään avaamaan tää ja katsotaan, mitä täältä oikein tulee. Siinä se olisi. Aivan älyttömän upea Shrouded Fable Gingra EX Special Illustration Collection box. Siis toi promokortti on niin upeen näköinen, ja mä kyllä tykkään tästä boksista, tai tän ulkonäöstä, ja tosta promokortista enemmän kuin siitä Greninja-versiosta, jotenkin tää niinku iskee muhun ehkä enemmän. Toivottavasti myöskin vedot ois vielä paremmat, vaikka se Greninja-boksi oli kyllä ihan hullu, joten saas nähdä, mut lähdetään avaa tätä ja katsotaan, että minkälaiset vedot tällä kertaa saadaan vedettyä. Ja muuten, kuten se Greninja-boksinkin, niin tääkin tuli tuolta TCG-kaupalta, tai itse asiassa jos te katsoitte sen ETB-avauksen, niin siinä kun mä avasin alussa sen pahviluotan, niin siinä oikeastaan näkyy kaikki, mitä siinä mun boksissa oli, mitä mä tilailin sieltä, ja kiitos TCG-kauppa siis, aina niin nopea toimitus. Sekä myöskin aina ihan älyttömän hyvin pakattu, kaikki boksit tulee niin hyvässä kunnossa. Tässä olisi koodia tähän boksiin, ja sit täältä löytyy nämä itse promokortit, tai tässä on eka pari kappaletta eksklusiivi holokortteja. Ja nyt on muuten hauska juttu se, että tää Horsea on tästä Shrouded Fable-setistä, kuin myös tää Seedra. Elikkä nämä molemmat kortit on tästä kyseisestä setistä, mikä on aika jännä kyllä. Greninja-boksissahan oli Obsidian Flames-setistä eksklusiiviholot, mutta tähän oli laitettu tästä samasta setistä. Ja täällä, tää on niin upea, Gingra EX Special Illustration Blackstar promokortti. Wow, tää kuvitus on vaan jotain, siis aivan älytöntä. Ja tän kortin on kuvittanut Akagi. Mun täytyykin tsekkaa, että mitä muita kortteja se on tehnyt, vai onko tää nyt jotain sen ensimmäisiä? En oo ihan varma, täytyy tarkistaa. Ja ai että, jälleen kerran 5 kappaletta Shrouded Fable boostereita. Toivotaan nyt, että hyvä sama tuuri jatkuisi, ja täältä tulisi nyt kivat vedot. Greninja EX-boksista näistä 5 boosterista tuli 3 vetoa, joten koitetaan saada edes se sama. 3 vetoa täältä, niin se olisi kyllä aika huikee. Ja no, se Cassiopeia olisi siisti, mutta oikeastaan mä vaan toivoisin, että täältä ei tulisi yhtään tuplia. Että täältä tulisi niinku uusia kortteja mun settiin, niin se olisi niinku tavoite. Mutta ensimmäinen boosteri. Aksev, Bevear, Houndour, Seedra, eli just tää kyseinen kortti, mikä tuli nyt tässä samassa boksissa tällaisena eksklusiiviholona. Eli siis, aina kun mä puhun niinku eksklusiiviholokorteista, meinaa siis sitä, että tässä setissä tää on niinku ihan vaan non-holo, tämmönen normi common kortti, mutta tästä boksista tämän saman kortin voi saada holo-versiona. Eli tää ei normaalisti oo tämmönen holokortti niinku missään, paitsi tässä boksissa. Eli se on eksklusiivi holokortti tähän lootaan. Mut ei enempää nyt eksklusiivi jutuista, vaan jatketaan boosterien avausta, korttien katsomista, katsotaan tulisiko täältä jotain hyvää. Duskull Reverse, Golbat Reverse, Haxorus hololla aloitetaan. Seuraavan boosterin kimppuun. Hetkinen. Noniin, sieltä auki, kyllä, noin. Koodikortti, Psychic Energia, ja sitten katsotaan, täällä on Groagunk, Stuffle, Zubat, Duskull, Sylveon, Raineri, Malamar, Hypno Reverse, Grobat Reverse. Okei, okay. Munkidori EX, Normi EX, kelpaa. Normi EX-ikä, mulle ei taida olla vasta kuin yksi Normi EX tästä setistä, joten kaikki nämä kelpaa niin kauan, kun mulla ei näitä ole. Mut sitten kun näitä rupeaa vetää sille joku 5-6, niinku tätä samaa, sit se rupeaa ehkä vähän ärsyttää, mut no, vaihtokortteja hyviä saa näistä. Mut nyt mä oon tosi iloinen tästä, kyllä, Normi EX kelpaa. Sinne vaan, Munkidori. Itse asiassa me taidettiin muuten Greninja-boksi aloittaa myöskin Munkidori EX-kortilla, mut se oli vaan se Full Art-versio. Sähköenergia sinne, todella upea EV, Dartrix, Persian, Groagunk, Genesecti, Traineri, Crobatti, Stuffle Reverse, Groagunk Reverse ja Dusknoirin holo. Okei, jos halutaan vetää sama kuin Greninja-boksista, niin täällä molemmissa tarttis sit niinku olla jotain. Mutta katsotaan miten käy. Vai veikö Greninja-boksi voiton tästä lootasta? Mites tuolta? Noin. Koodi
lehtienergia, okei, olisiko täällä jotain herkkua, kun tuli lehtienergia. Horsi, ja tässä on nyt tämä toinen, eli Nonoholo, tämmönen common kortti, tää on myöskin normaalisti, mut sitten voi saada tästä boksista holona. Okei, eli molemmat normit nyt myöskin vedetty. Subatti, Traineri, Robat, Ironmot, Traineri Reverse, Ursaluna Reverse. Taas Dusknoirin holo. Okei. Tää boksi jäi vähän köyhemmäksi kuin se Greninsa. Paitsi jos täältä iskee muuten joku hullu Special Illustration Rare tohon kaveriksi. Katotaanpas muuten. Oo, Reverse holo. Lehtienergia. Okei. Onko se merkki jostain? Se selviää pian. Persian. Dusklops. Rowlet. Hypno. Traineri. Kyurem. Hypno Reverse. Rowlet Reverse. Maxorus holo. Mitä? Mikä oli tää boksi? Tässä kyllä hyvin huomaa sen, että miten erilaisia nämä collection boxit aina on. Että joskus on tosi hyvä tuuri, joskus ok tuuri, joskus tosi huono tuuri. Nimittäin siitä Greninja boxista silloin vedettiin 2 kappaletta full arteja sekä Illustration Rare, eli se oli aivan jäätävä boksi. Ja nyt yksi normi apina EX. Mitä ihmettä? Se on jotenkin niin jännä, että nää voi mennä tälleen. Et välillä saa vaan yhden tällaisen normi EX:n ja välillä tuntuu, että joka boosteri on täynnä jotain ihan älytöntä. Mutta toisaalta ehkä se on jopa kiva. Se luo semmoista lisäjännitystä silleen, että tuleeko täältä nyt hyviä kortteja vai voi ei, tuleeko täältä ei niin paljon hyviä kortteja. Joka tapauksessa upea loota, upeat promokortit, mulle ei ollut tuota Munkidori EX:ää, joten se kelpaa ja todennäköisesti tuolla oli mulle puuttuvia reversejä sekä normikortteja, joten ihan voittoboksi. Ai niin, mä sain vihdoin itelleni Reverse lehtienergian. Kiitos, katsoitte videon kanavatilaukseen, tykkäsit videolle. Jättäkää kommenttia, ootteko avannut tätä kyseistä boksia ja oliko teillä parempi tuuri vai kenties jollain vielä huonompi tuuri. Mun pitäisi muuten hommata uusi kansio, koska mulla ei ole tälle setille vielä kansiota. Mulla on vaan tässä niin kuin tälleen nipussa nämä kaikki tämän setin kortit tällä hetkellä, koska mä en sano aikaiseksi hommata uutta kansiota. Mutta mun pitäisi saada kansio, että mä saan laitettua tämän setin sinne. Mä vähän oikeasti näkisinkin, että mitä kaikkea mulla on tästä setistä silleen, mutta täytyy laittaa tilaukseen jossain välissä. Mutta mennään seuraavassa videossa, ei muuta kuin moi.